31-39. Riittää nyt! Kova tilanne! Ja joo, Pietari jälleen! Siihen näköjään joku kaljaa tuonut pullon tuossa. Laitetaan se jäästä, niin juuan sitten kun juuan. Örry. Joku on tuonut kaljaa. Joku on kaljan tuonut. Äsken tuossa punainen kaltti tuossa ja tuliks mies tuli tähän? Jaa, se on joku tuonut. Ei taas ollut. Joo. Punainen golfi. Niin. Joo. Ei tuu tuohon. Joo, tässä ei se tuu tähän. Siellä näkyy. Et sä kuvata mun aina. Vituun nuapurin pätyys. Nuapurin patukka vittu. Joo, tässä on lähdössä lenkille. Melko sateinen ilma on. Ihan märkänähän ne nuo tiet on, mutta ei sinä aata satoutua paisto, niin se on lenkkitehtävä. Ja siihen se perustuu reinnomi, niin säännölliseen reinnomiseen. Se ei sua tekosyy, ei voi olla, että sattaa vettä. Että tuossa kun on sitten joetta kommenttia ollut, että niin kun minä en pyöränlukkoa sanonut aakin, niin jotkut on sitä mieltä, että minä näyttelen. Elikkä minä hermot menetän mukaan tahallisesti, niin mitenkä se on mahdollista? Mitenkä minä ne hermot tahallisesti menetän? Koska minäpä nyt selvinnä yhden jutun. Mulle on nimenomaan, lääkäri on mulle sanonut, että minun pitäisi välttää nimenomaan hermojen menettämistä, koska mulla noussoo verenpaine, että silloin tappii ja siitä seuraa melkein aina, niin sen jälkeen migreeni kohtaas. Verenpaineet noussoo niin korkealle, että mulla on tullut ihan vituun monen pääkipu. Ja niin kuin eilen, niin Suomi-pelin jälkeen, niin Venäjä-peli oli, niin mulla oli niin hirvittävä pääkipu loppuillan, kun verenpaineet oli katossa tuossa, niin ei mulla muuten ole verenpaineen kanssa mitään ongelmia, mulla on normaalit verenpaineet, mutta mulla kun hermopalla, niin minä kuohahan niin paljon, että ne noussaa ne paineet sillä. Ja sille ei maha mitään. Enkä minä nyt herranjumalani niin hermeni ruppee menettämään tahallisesti. Helvetti. Tai kaikki kodinrakeet ja kaikki tämmöistä, ei niissä tahaa näytellä, vaan silloin kun hermo pallaa, niin se vittu pallaa. Nämä minun videot on todellista elämää ja todellisia tilanteita. Ei tämä mitään vitun näyttelemistä oo. Ei minä oo mikään näyttelijä. Mutta jos se ei ottaa mielytä, niin se on vain voi. Ei maha mitään. Loppu on aika raskas keli luistella, kun on niin helvetin tahmea tuo tienpinta, kun se on märkä. Siinä ei oo sitä vähästäkään luistoa nyt. Jotkutahan kysynyt multa, että mä oon tulla sinun mokkaan tänään luistelemaan, niin nämä on periaatteessa nämä reinihommat semmosia, että minä haluan oman raahan näissä, että sanotaan näin, että kukaan muu suomalaisista tupettajista ei ole niin lähdessä tekemissä katsojen kanssa kuin minä. Että minähän on muuten niin niihin katsojen kanssa päivittäin tekemisissä, että niitä käy minun oman takana ja näin, niin pitää sitä jotta niitä omia juttuja olla kanssa, että nämä reinihommat ja nämä, ne on minun oma raaha ja näin poispäin. Ainut mitä teillä mukana kulukko, niin on sitten tämä kamera tai sitten GoPro-kamera, että sen pitemmälle ei katsojat kyllä tänne mukaan pääse. Litorissa on naisella ainut paikka, mikä on tarkoitettu vain niin tuottamaan mielihyvää, niin minä panna semmosen pikku vinkin. Ja silloin kun tuo nuoletta sitä klitorista, niin elikkä jännittäkö sitä kieltä? Klitorista kun nuolette, niin kieltä ei saa jännittää, se pitää ihan rentona. Sillä niin voi hyvällä sitä klitorista, niin ei kosketa siihen klitorikseen sillä sormilla, vaan
otetaan sitä klitoriksen yläpuolelta nahasta, niin kuin sitä, missä se pillu menee näin sitä nahasta kiinni, ja sitten venytetään näin taaksepäin näin. Niin siihen klitorikseen tulee semmoinen tietynlainen paine silloin. Ja se tuntuu sitä naisesta hyvältä, kun... Ja sitten kun sitä klitorista näin, niin sillä aikaa hyvältä, niin sitä nainen sanoo, että I take the dick in my hand and fuck! I fuck behind! I take the girl's little ass in my hand and say, oh baby, no, I fuck! Are you ready to the fuck? Joo, katsotaanpas tuohon loppuun vielä posti, mikä on tullut. Siinä on hieno piirustus. Sillähän on pillunäköjä. Moro Pottu, sun videot on tosi hyviä. Olet mielestäni paras pokaaja koko YouTubessa. Jatka samaan malliin. Piirsin toiselle puolelle jonkinlaisen kuvan. Toivottavasti kelpaa. Laitan myös kirjekuoreen toisen kuoren, niin voisit laittaa tarjoja tulemaan, kun ei ole mahdollisuutta käydä hakemassa. Terveisin Miki. Joo, laitetaan tarroja Mikille tulemaan. Näin. No niin, vittu, ja lopetellaanpas tämä päivä sitten tähän. Ciao!